Moikkelis moi! Nyt pelataan sellaista custom storya kuin White Knight. Kiitokset Mr. Hilarius Hiirelle tämän ehdottamisesta. Mennään Denver State Hospitaliin muistelemaan. Muistio. Morson muistio. Tom menee. David, try not to be late. Oh God! I will. Don't worry. I haven't forgotten it. Not a pretty sight. Joo. Davidin päästä kuuluu free. Mä haluan noin hintit pois. Hintit pois mun kuvastani. Ootpas sä hidas. Juostaan. Ministry of Silly Walks. Mulla ei oo penistä. Mitä? Silent Hill. Cthulhu. Ja Dagon. Ja Hydra. Silent Hill! Nyt muista mitään. Sä olit ryyppäämässä selvästikin. Vähän niinku mä. Eilen. Ilmasta viinaa. Petollista. Millaista juomaa se absintti? Ei vittu, mulla jomottaa! Mitä jätkä? Pysy siellä. Please. Hiljaa. Miten mä en huomannut tuota ruumista? Mistä lähti valot? Toistakaa. Kiitos tästä. En olisi halunnutkaan valoa. Okei. Juokse! Juokse! Hypi! Mene! Nyt pärisee. Pärisee niin saatana. Jätkä on ihan ESS-ssä. Esso pärisee. Ihanan pimeä huone taas. Mistä mä ihan vinos? Mistä mä ihan vino? Mä en oo varsinainen hämähäkkimies, saatana. Kävelen täällä seinillä. Oho, sinne ove, joo. Spider Morso. Does whatever a Spider Morso can. Can he swim from a web? Yes he can. He's gonna rape your ass. Look out, here comes a Morso man. What? Se on mitään järkeä. Taso on paras. Ja hyppely. Mullakin on tommonen pyörivä sänky. Se on vaan sydämen muotoinen ja punainen. Se on semmonen bounchika vau, tiiäks, sänky. Aha, mä olin koko ajan paikallani. Tää on joku narkoleptinen tää jätkä, se on yhtäkin niinku... Joo, pyöriviä sänkyjä, joo. Yes. Seinillä kiipeillään. Joo. Tell me what you see, David. Nämähän on kaikki genitaaleja. Saisinko taskulampu joku päivä? Too long, did not read. Talvella lumi kinostaa ja nyt myös minua. Automaattista ES-sää. ES! Juo ES! Pelaa se ES. Tietenkin. Maybe I can break it. Hurdur, I must break you. Oli kyllä naurettavia heittoja ikinä. No niin, toi oli taas kannattavaa. Ei vittu. No niin, vihdoinkin taskulamppu. Tasku on paras. Ja lamppu. Nihi! Katso sitä, löysin flashlightin. Mitä? Ei. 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 Hei! Ei, kun mä en näe mitään! Mä en näe mitään! Ei tässä oo järkeä! If I wait too much, he will catch me. Mä juoksen se ohi. Iip. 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 Juokse! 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 Mitä tapahtuu?
Miksi et saa keittiös? Come on, let me see your face! Ladder goat, you so random. John Parker was a carpenter. Kalevi olin, nyt olen John Carpenter. Jaha, sit mennään Silent Hilliin. Tää on niin Silent Hill. Mikä vittu toi on? Mikä toi on? Se tulee mua kohti. Se tulee mua kohti. Se tulee mua kohti. Vaan vittu seisoo tos. Painu vittu siitä. Valomerkki. Kaikki lähtee. Perse. Se hyppää ihan suoraan mun eteen kun mä... En pelästynyt, oo hiljaa. Onks teillä koskaan ollut sellainen fiilis, että teitä tarkkaillaan? Siinä on käsi. Käsi! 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 Kiitos! High five! If I don't have a ring to wear, why would I have fingers? To punch a dick? Saatana! What's your step? Se on muuten Pyramid Head. Tää on Silent Hill! What? Hyi saatana! Toi on niin likainen toi patja, et se vittu jää seinään kiinni. Mitä? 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 Pakko pelotella ihan koko ajan. Ja sit meni valot. Ihanaa. Mikä siellä oli? Ihan saleen joku juoksi tos. Kun ei näe, kun täällä on niin vitun pimeetä. Mitä? Mikä sinä olet? Mikä helvetti sinä olet? Älä seuraa! Mene pois! Mitä te olette? Lopettakaa! Typerää ääntä pidätte! Ei vittu, ei täällä voi mennä ilman tätä taskulampua. Paskaa. Kaikki on paskaa, paitsi kusi. Koska kaikki kusi, paitsi paska. Painu vittu. Painukaa vittuun. Plural. Ah! Mitä? Mitä vittua täällä tapahtuu? Kuka ampuu? Mitä? Mitä? Mitä te pääsit vedestä pois? Tulkoon valo. Ja valo tuli. Valo on paras. Ja meteli. Mitä? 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 Ei! Ei! En halua! En halua! En halua! Ei halua! Dislike! Erittäin paljon dislike! Niin? Mihin sä jäit? Mä oon täällä. Missä sä oot? Mä oon kännissä. Missä sä oot? Okei, mennään! Mennään eteenpäin! Mennään eteenpäin! Mennään eteenpäin! Mennään eteenpäin! Mennään eteenpäin! Eteenpäin on paras! Ja meneminen! Mitä mä teen? Mitä mä teen? Mitä mä teen? Vitu tekstuurit! Mä missasin. Come on! Mä putosin tuolilta. Ei todellakaan, ei. Ei todellakaan, ei. Ei. Nyt on niin paljon eitä. Okei, nyt rupes asiat menee aika nope.aviksi. Mä en nyt tue tätä toimintaa yhtään. Mikä vittu tääkin on? Dressman, White Shirt Collection. Nope.
Nope! Facepalm! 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 Fisting! Noniin. Mitä? Okei, joo. No niin, nyt on paljon parempi. Ei oo, ei oo, ei oo! Ei oo parempi! Ei oo parempi! Ei! Miksi se ohjautuu vaan kohti? Ei oo parempi! Ei oo parempi! Me pois! Menkää muualla! Ei! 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 Pyörä tuolla ei! Ei! Mene vittu! Juokse nyt vittu nopeammin! Juokse nopeammin! Saatana! Juokse nopeammin! Me oltais Makeenkaan juostu niin vitun kovaa! Saatana! Time for you to remember. Okei. Mitä mun pitäis muistaa? Morson muistioon mene, sen mä muistan. Se on tärkeintä. Jumalat lähettivät minulle tikapuut. Kiitos Odin, kiitos Thor, kiitos Cthulhu. Ette viitteis tehdä tästä niinku sellatti parikymmentä metriä pidempään, että tästä olisi jotain hyötyä. Ai okei. Minä vihaan kasveja! Suunnatonta vihaa kasveja kohtaan. Fuck the police! Jotkut meistä vain haluavat nähdä, kun maailma palaa. Viulu. Eli kääpiön kitara. I will play you the song of my people. Mun semmonen fiilis, että mun ei olisi kannattanut tehdä tota. Mulla on erittäin paljon sellainen fiilis, että mun ei olisi kannattanut tehdä tota. Incoming morsoja. Ei. I don't think I want to. Onneksi tossa on tommonen pleksi edes, ettei sen toiselta puolelta pääse mitään. She's gone, thanks to Sophia. Ai. Kenelle mä puhun? Ah! Tolle mä puhun. Ihanaa tää musiikki tai ambient volume täällä. Korvia raastavaa. Mitä? Mitä? Mitä tapahtuu? Mistä tuli Mario-musiikki? Vitun ilmastointikanavat! Apua! Apua! En näe mitään, ei ole taskulampua. Sikiö. Lapsi. En näe mitään. Joo, on ne vauvoja. Kiva juttu. Kiinnostaa niin helvetisti. Tää on tämmönen Indiana Jones juttu. Ja käsiä, käsiä. Katossa käsiä. Cool! Oi! Näittekö minkä maalin kaveri iskee? 3 laattaa yhdellä tiilillä. Ottaa käteensä tiiliskiven, heittää se. Okei. Yeah! Up yours, motherfucker! You ain't got nothing on me, bitch! You do have my flashlight. Saas mä mun taskulammu takaisin. Hidasta patistiinikävelyä. Mikä? Se, älä jää puiston penkille nukkumaan. Se ei ole järkevää. Nope. Ai se loppu siihen. No, ei mitään. Tämä oli Amnesia Custom Story nimeltään White Knight. Se oli ihan hienosti tehty. Tää loppu oli vähän seinää. Mut whatever. I'm not here to judge. Peace off! Hi, kids!